Hyvinvointivaltion murros ja ihmisoikeuksien hinta. Meille on kerrottu, että suomalainen hyvinvointivaltio on muuttumassa. Mutta olemmeko pysähtyneet miettimään, mitä se tarkoittaa käytännössä? Kun katsomme lakimuutoksia ja sitä, miten kansalaisia kohdellaan, vastaus on selvä. Olemme siirtymässä humanismista kontrolliin. Kyse ei ole vain taloudesta, vaan perusoikeuksien horjumisesta ja kansainvälisten ihmisoikeusvelvoitteiden murenemisesta. Osa 1. Työelämä, järjestäytymisen oikeus. Otetaanpa ensin työelämä. Kansainvälinen työjärjestö ILO ja ihmisoikeussopimukset takaavat työntekijöille oikeuden neuvotella ja lakkoilla. Nämä ovat ihmisoikeuksia, eivät vain ammattiyhdistysliikkeen etuoikeuksia. Kun hallitus ajaa työelämän pelisääntöjä läpi sanelulla ja rajoittaa poliittista lakko-oikeutta, se ei ole vain uudistamista. Se on perustavanlaatuinen hyökkäys yksilön oikeutta vastaan puolustaa omaa asemaansa. Se on yritys hiljentää vastarinta ja tehdä työntekijästä pelkkä suorittava kone. Osa 2. Turvapaikkaoikeus, palautuskiellon periaate. Samaan aikaan itärajalla näemme, kuinka perusoikeudet joutuvat väistymään turvallisuuspolitiikan tieltä. Turvapaikanhakuoikeus on kansainvälisen oikeuden kulmakivi. Kun me luomme lainsäädäntöä, joka käytännössä sivuuttaa palautuskiellon eli non-refoulement-periaatteen, me luomme vaarallisen ennakkotapauksen. Valtio, joka sanoo ihmisoikeusvelvoitteiden olevan tarvittaessa sivuutettavissa, on valtio, joka on hylännyt oman moraalisen perustansa. Osa 3. Perusturva, perustuslaillinen oikeus toimeentuloon. Ja lopuksi, perusturva. Perustuslaissamme lukee selvästi, jokaisella, joka ei kykene hankkimaan ihmisarvoisen elämän edellyttämää turvaa, on oikeus välttämättömään toimeentuloon. Kun perusturvaa leikataan tavalla, joka sysää ihmisiä leipäjonojen ja toimeentulotukiriippuvuuden varaan, kyseenalaistamme ihmisarvon. Nämä leikkaukset eivät ole teknisiä budjettiratkaisuja. Ne ovat ihmisoikeusloukkauksia, joissa haavoittuvimmassa asemassa olevien oikeus elämään ja ihmisarvoon asetetaan taloudellisen rationaalisuuden edelle. Loppu, johtopäätös. Nämä 3 esimerkkiä työelämän sanelu, turvapaikkaoikeuden räpauttaminen ja perusturvan heikentäminen eivät ole erillisiä tapauksia. Ne ovat osa ketjua, jossa ihmisoikeudet muuttuvat yhteiskunnan kannalta valinnaisiksi. Meidän on kysyttävä, haluammeko yhteiskunnan, joka joustaa ihmisoikeuksissa heti kun tilanne muuttuu vaikeaksi, vai yhteiskunnan, joka pitää kiinni ihmisarvosta silloinkin, kun se maksaa. Keskustelu tästä on ensimmäinen askel kohti uutta, inhimillisempää yhteiskuntasopimusta. Se alkaa siitä, että kieltäydymme hyväksymästä oikeuksien murenemista hiljaa. Siis jälleen kerran tämä juttu syntyy avaina takaperoisesti siitä, mistä oli ensin tarkoitus. Selvittää nykyistä yleistuen nimellä tehtyä uudistusta, jonka lähtökohtainen ihmettelyn aihe on ollut siitä, että ehkä siinä olla mitään muuta uutta kuin työttömyyskorvauksen nimen muuttuminen yleistueksi. Tai se onko tämä Orvon ja hänen hallituksensa aikaansaannos, josta paistaa enemmän tyhmyys kuin mikään muu. Suorastaan sadistista, psykopaattista ja luonnehäiriöistä toimintaa, missä asioiden merkitys ja tarkoitus on sotkettu, joka muistuttaa nykyään tuttua Google-kääntäjällä tehtyä käännöstä. En sitten ole lukenut esimerkiksi SAK-uutisia mistään vasemmistoliiton uutisista puhumattakaan, josta voisi arvata, että epäkohdat tuodaan kyllä esille, mutta sosiaalidemokraattien tapaan, jotka nykyään eduskunnassa ovat oppositiossa, eivät tule muuttamaan suhtautumistaan EU-jäsenyyteen tai yhteisvaluuttaan, mikä on juurisyy taloudellisiin ongelmiin. Tästä syystä tämän ongelman ratkominen on lähinnä hölmöläisten touhua, jossa voi paremmin toteuttaa itseään ja uskomuksiaan kuin pohtia jotain moraalis-eettistä problematiikkaa, mitä siihen sisältyy. Kolmas huomattava ilmiö, mihin olen kiinnittänyt huomiota, on siinä, kuinka kevyen oloisesti työttömyysturvan tai ydinaseiden merkitystä voidaan julkituoda, josta erityisesti on jäänyt mieleen hyvin syöneen Kyösti Kakkosen mielipiteet siitä, että tuet voitaisiin ottaa kokonaan pois niiltä ihmisiltä, mitkä eivät halua tehdä mitään. En tiedä, mitä tällainen kommunikointi turvallisessa ja mukavassa kaveriporukassa voi tarkoittaa, kun siitä näyttää puuttuvat täydellisesti seurasuten
Käsittäminen ihmisiä jossain metsässä hökkelikylissä kerjuulla kuten Ruotsissa tapahtui. Pakolaisaallon alkuvuosina Tukholman lähimetsiin. Nyt näyttää sille, että ihmiset ovat äänestäneet jaloillaan ja koko konserni on joutunut vaikeuksiin. Tästä taas tullaan siihen jatkoon, mistä voisi luulla, että negatiivisen julkisuuskuvan jälkeen toiminnallisuus on mennyt siihen, että pitäisi saada imago paremmaksi liiketoimien takia. Viime aikoina olen myös ihmetellyt siten, että kun tekoäly pystyy millisekunnissa tajuamaan moraalinen osuuden nykyisessä Suomen oikeistohallituksen toimissa, missä euroa ollut juttu 3 pahimmasta epäkohdasta ihmisoikeuksien suhteen näyttää hallitukselle olevan pelkkää sanan helinää tai aivan kuin he eivät tajuaisi kuinka nyrjähtänyttä heidän ajatusmaailmansa on suhteessa moraaliin. Se on niin sekavaa sähältämistä, että eihän sitä voi usko erkkikään, jos ei sitten kyse ole luonnevikaisista psykopaateista, joilla ei ole mitään empatiaa. Erityisen outoa hallituspolitiikassa on kristillisdemokraattien mukana olo juurikin tämänlaisten ongelmien tullessa esiin, koska kristillisten arvojen näkökulmasta ihmisoikeuksien polkeminen ei kuulu mihinkään Raamatun työkalupakkiin, vaan kaikissa näissä ongelmissa moraalisin perustein olisi pitänyt tehdä toisin. Itärajan suhteen mahdollisuus ottaa pakolaisia vastaan, työmarkkinoilla sallia ja tukea sopimuksellisuutta ja sosiaalipolitiikassa lievittää työttömyyttä muulla tavoin kun asettamalla ehtoja työnhaulle. Tuoreeltaan osuuskaupan palautuksen mitätöiminen ja omistusasuntojen asumistuen muuttuminen toimeentulotukeen siten, että kaikki tulot vähennetään, johtaa muun muassa veronpalauksen suhteen siihen, että sekin nollaantuu. Pienten tulen suhteen niiden pitäisi ylittää korvattavat asuinkulut, että siitä jäisi työttömien käteen mitään, jos jää sittenkään oma lukunsa. Tee syntynyt. Ennen sai myytyä kirpputorilla jotain pientä ja saada siitä jotain iloa kuin pelkästään lahjoittaa kaikki tarvarat, tai sitten pitäisi saada useiden satojen eurojen edestä kerralla tavaraa myyntiin pienen tulon saamiseksi, jos sittenkään, myös omaisten tai muuta sellaista tulot huomioidaan. Shane. Kuulin jostain juttua, että jopa pullonpantit olisi tuloa, joka pitäisi vähentää toimeentulotuessa. Tekoälyn mukaan tässä ei ole enää mitään järkeä, kun säästön kyttäämiseen voi kulua vertaiskuvallinen 100 euroa kadonneen 10-senttisen takia. Budjetin valossa puhutaan korjaamisesta tai että kyse olisi pyöristysvirheestä, missä 0,09 desimaalin verran saadaan säästöä aikaan. Pelkästään jonkin mystisen muutaman prosentin leikkaaminen on sitten jäänyt kokonaisuudessaan noin 80,000 euron hujakoille, mille en löytänyt mitään muuta perustetta kuin että pitää säästää. Kelohjeet on tältä osin käsittämättömät. Siis sokerina pohjalla toimeentulotuen perusosan aleneminen jopa 50% joka yksinäisellä ihmisellä voisi laskea noin 300 euroon kuukautta. Teoriassa noin 10 eurolla päivä pitäisi sinnitellä ja toivoa, ettei mitään sattuisi. Mielestäni tämä ei ole enää lähelläkään mitään ihmisarvoista elämää, ei vaikka Raamattua lukisi. Periaatteessa lakitekstejä on myös selvennyt siten, että tuki voisi loppua kokonaan. Sillä perusteella, että ennen tällaista lain loppumista koskevaa määrittelyä ei ole ollut. Tämä varmaan selventää lain tulkinnallisia osia, vaikka itse perustuslakia on luettu kuin piru Raamattua. En sitten tiedä, voiko työtön menettää toimeentulotuen kokonaan johtuen siitä, että lakiosuudet on jossain konepellin alla. En sitten käytä tässä ruutia enempää rakenteellisten epäkohtien esittämiseen, vaan tiivistän sanomaan oikeuskansleria kompaten, että työttömyysturva uudistusten seurausen selvitys on jäänyt puolitiehen tai sitä ei olla tehty ollenkaan. Tekoäly on tänään temppuillut tavallista enemmän, mutta se ei sinällään estä minua kirjoittamasta aiheesta, jossa vielä yhtenä uudempana aivoituksena pohdinnata EU- ja NATO-jäsenyydestä, kuinka voi tulla sellainen vaikutelma, että USA johtaa Suomen EU:n lisäksi. EU:n läsnäolo on helppo todentaa tai julkituoda ajatuksiaan siitä, että yhteisvaluutta ei sovi Suomelle tai että velkamäärät joka tasolla ovat menneet överiksi. Yhdysvaltojen vaikutus Suomeen sen sijaan on vaikeaselkoisempi ja näyttää
Sille, että kun tämä asia on haudattu kokonaan, niin jälkelle ei jää muuta kuin pohtia USA-läsnäoloa Suomessa velkojien toimesta. Tässä voisi kyllä sanoa, että elämme kaksinaismoralismin aikaa, jossa halutaan olla jotain länsimaisten arvojen kannattajia, vaikka sitten uhrimielellä. Mutta samaan aikaan tehdään sellaisia tekoja, jotka polkevat ihmisoikeuksia tai perusoikeuksia. Tekoälyrupatteluni tältä osin jäi omaan siiloonsa ja lopullinen analyysi kevennettynäkin jäi tulematta tekoälyn jäädessä jatkuvasti jumiin. Olen kuitenkin kertonut suurimman osan tarinasta itse. Sinne kuolleisiin kulmiin jäi lähinnä institutionaalisten sijoittajien rahoitus, jossa ehkä jopa jo Mauno Koivisto filosofoi Venäjän idea kirjassaan siitä, miten EUA vaikuttaa Suomen talouteen. Tee syntynyt siihen, miten helposti tai vaikeasti Suomi voisi tulevaisuudessa saada kansainvälisiä luottoja. Tätä taustaa vasten muun muassa amerikkalaiset eläkevakuutusyhtiöt pulpahtaa tässä mystiikassa esiin, mistä ei ole kaukaa haettu ajatus siitä, kuin monin eri tavoin työttömiä voidaan painaa alaspäin ja kaventaa kansalaisoikeuksia, josta olen jo useaan otteeseen todennut, että mitä sillä vapaudellaan sitten tekee, kun taskut on käännetty nurin. Jenkeissä tilanne on vieläkin huonompi. Ja joissain osavaltioissa tai yleensä saattaa olla niin, että esimollessaan sokea saisi jotain avustuksia enemmän kuin ollessaan täysin työkykyinen. Kysymys siitä, onko ihmiset luotu työläisiksi, on sitten toinen asia. Vapaa tapto kyllä käytännössä kaventuu kaventumsitaan, jos ei sitten lopu, kun rahat loppuu. Tässä länsimaisessa unelmassa lähinnä rikkaat voi elää kuten tahtoo, muilla se voi olla ankeaa slummeissa kökkimistä. Näkemykseni, jos ei muiden mukaan, tämä on historian toisintoa, missä USA on ensin taustalla ja tukee netsiä, mutta kun sotaonni kääntyy, tulee kiire jakamaan Eurooppaa. Nykyään ei olisi käsissä pelkkä Eurooppa, vaan jakolinja olisi globaali. Se tarkoittaa sitä, että perinteisten valtioiden tialle on tulossa globalistit, joilla ei ole mitään muuta identiteettiä kuin omaisuus erinäissä muodoissaan ja raha, tai kuinka sitä sitten töräisi. Tai jossain oman tunnon tuskissa käyttäisi hyväntekeväisyyteen. Suomen kannalta olemme sitten luisumassa amerikkalaiselle pilvipalvelimelle, missä seuraavat vaalit järjestettäisiin ja tiedettäisiin jo nyt vaalitulos, mitä gallupeilla pynkitetään. Aito opposition suhteen EU ja NATOon mitätöidään olemalla hiljaa siitä likvidoinnista, mitä esimerkiksi USA-presidentti harrastaa. Näytösluontoisesti voidaan toiki seisoa Senaatintorilla ja käydä syömässä hernerokkaa. Presidentti on CIA-agentti ja englantilaisilla näyttää olevan suuri intressi pysyä siniverisenä toimijana kaikkialla, kolonialisteina. Tämä tarkoittaa sitä, että vaikka suomalaisten jostain kohtalon oikusta havahtuisivat siihen, että nykyhallinnossa ja taloudepiodossa ei olisi järkeä tai että luottamus olisi mennyt muutenkin, ei mitään kansanousua voida järjestää, koska rikkailla on massit ja tätä nykyä NATO, mihin on liitetty eräänlainen rauhanturvaaminen globalistien toimesta. Tee syntynyt. Suomen esinlinjan joukkoja, jotka ovat kansainvälisiä, johdetaan Ruotsista ja Suomen armeijaa Yhdysvalloista. Kapinointi olisi nopeasti ohi kuin nykyaikaisilla aseilla hoidettaisiin epävapaa yhteiskunnallinen tila nopeasti pois päiväjärjestyksestä. Kaiken omakohtaisen kokemisen päälle työvoimatoimistosta tulee sitten tiedoitusina Deione globaalista datakeskuksesta, jota voisi luulla NATO-tukikohdaksi, että koen tämän nykyisen yhteiskunnallisen kehityksen täysin kohtuuttomana, joka ylittää massiivisella tavalla kenen tahansa ihmisen sietokyvyn. Rakennamme yhteistyössä Hyperkon kanssa maailmanluokan datakeskusta Kouvolan Korjan alueelle. Kasvatamme tiimiämme Suomessa, ja tämä on tilaisuutesi tavata meidät, oppia siitä, mitä teemme, sekä tutustua siihen, millaiselta ura meillä voisi näyttää. Pelkästään Kouvolan näkökulmasta tämä on raakaa pilaa, jos kukaan muistaa millaisia projekteja tätä ennen on ollut. Todellisuudesta olen vitsaillut, että onko kaikki sitten jotain kokkeja hakemassa samaa työpaikkaa, jossa työnhakusuhde on 1:10. Pitkäaikaistyöttömillä aika kuluu byrokratian parissa, jos ei muuten
Kontrollointia on mennyt liiallisuuksiin ja tukien taso liian alas, jolle ei löydy uskottavia perusteita ihmisoikeuksien eikä edes EU-sosiaalineuvoston suhteen. Ei edes talouskurin suhteen. Ja vaikka USA avoimesti painaa Suomea ja Eurooppa alas, ei se näytä vaikuttavan EU-kannattajiin mitenkään, vaan yllätys yllätys, Saksa onkin sitten tässä se pelastuurengas, minkä varaan lasketaan. Ääriroikeiston nousu jatkuu ja kohta meillä ei ole kuin muistot siitä ajasta, jolloin ihmisoikeuksia vielä kunnioitettiin.